Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Solvers julkisti tänään vuoden 2023 tilinpäätöksensä ja mulla on sen tiimoilta haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Stefan Nyström. Stefan, jos aloitetaan tuosta toisesta vuosipuoliskosta, niin miten summaisit sen? No se oli hiukan parempi kuin se ensimmäinen ja kaiken kaikkiaan mä oon kuitenkin aika tyytyväinen se meidän tulokseen, koska tilanne on ollut, tai siis markkinat on ollut haastavia. Että siinä mielessä niin mielestäni se oli ihan ok meidän luvut. Jos mietitään koko vuotta 2023, tiedetään, että talous on ollut heikko ja teidänkin markkinoilta on näkynyt, mutta kasvoitte orgaanisesti. Kun sanoitte itse, että noin puolet siitä 5% kasvusta oli orgaanista, niin avaatko, oliko siellä jotain erityisiä markkinan osa-alueita, mistä tämä orgaaninen kasvu saatiin aikaiseksi? No kyllähän meillä on periaatteessa se strategia, että kasvaa orgaanisesti, missä on mahdollista. Ja nythän se on ollut niin aikaisemmin, että se on ollut lähes mahdotonta kasvaa orgaanisesti, koska on ollut niin kuin kova resurssipula. Mutta nyt me olemme onnistuneet kasvamaan siellä, missä meillä on ollut riittävästi töitä, niin me ollaan kasvattu. Että se on positiivista. Ja se tulee olemaan edelleen meidän nyt strategia kasvaa orgaanisesti siellä, missä on mahdollista. Mietitään sitten noita tuoreimpia yritysostoja. Teitte tuossa hiljattain WiseGate-yritysostoja. Aloitetaan siitä. Kerrotko, miksi se oli hyvä lisä Solversiin? No mun mielestä se ja myös toi Relitor edustaa sitä meidän niin kuin hankintastrategiaa, mitä me halutaan ostaa. Että se on niin kuin energiaan liittyvää suunnittelua, energian siirtoja, automaatiota ja sitten siellä on vielä toinen asia ja se on se, että nämä 3 yritystä tulee tukemaan toisiaan. Eli ne tekee kaikki vähän samantyyppistä, mutta vähän eri asiakkaille ja me uskomme, että me voimme niin kuin tarjota, niin kuin olla niin kuin kiinnostavampi meidän asiakkaille nyt, kun ollaan vähän isompi ja meillä on vielä laajempi niin kuin paletti, mitä me voidaan tarjota. Just näin. Mitä sitten WiseGatein kannattavuutta? Tehän olette tyypillisesti ostanut hyvää ja noin konsernitason kannattavuutta tekeviä yrityksiä. Tässä oli selkeästi heikompi kannattavuus. Osaatko kertoa, että mikä siellä oli mahdollisesti taustalla ja millä sitten sitä lähdetään kohottamaan sieltä? No se on varmasti yksi asia on se, että konttoreita on aika paljon ja se ei välttämättä ole niin tehokasta, kun johdetaan niin kuin monesta paikasta. Mutta me uskomme, että yhdessä näiden muiden kanssa niin me voidaan niin kuin saada kannattavuus nousemaan. Ja sitten myös täytyy muistaa, että toistaiseksi meillä on niin kuin erittäin hyvä insentiivi siellä näille entiselle omistajille tehdä hyvää tulosta ja me uskomme, että se tulee paranemaan. Ei se nyt hetkessä tietysti, kyllä se on paljon asioita, mitä pitää tehdä. Eli ilmeisesti viittaa tässä siihen tyypilliseen lisäkauppahintamekanismiin, missä heillä on insentiivit parantaa kannattavuutta. Sä taisit mainitakin, että se oli aika edullinen. Näin muistelen, joo. Niin. Miten sitten, jos mietitään tämän vuoden 2024 näkymiä tuossa raportilta, jos yhteen vetää, niin kommentoitte, että alkuvuosi on vähän hiljaisempi. Pelaako tämä sitä viime vuoden tilauskannan kehitystä vai missä yhtiöiden tilauskannat on? No tilauskanta on ihan hyvällä tasolla, mutta se on kyllä niin kuin laskenut. Mä luulen, että se on niin kuin laskenut, tai se on laskenut niin kuin ihan niin kuin koko alalta. Mutta se positiivinen asia on nyt se, että nämä tuoreimmat suhdannebarometrit näyttää, että nyt se on itse asiassa ruvennut kasvamaan aika itse asiassa nopeasti. Ja se on niin kuin, ja kyllähän niin kuin me nähdään jo niin kuin semmoisia positiivisia merkkejä, että siellä missä meillä on ollut ehkä vähän haasteita, tilanne on muuttunut paremmaksi. Et jotenkin ehkä nyt investorit ja kiinteistönomistajat ovat jollain tavalla päässeet nyt yli tämän shokin, mitä tuli viime vuonna, että mennään taas kohti uutta normaalia, mikä se nyt sitten onkaan. On sopeuduttu tilanteeseen niin, ilmeisesti näin, sitten näin. Joo. Miten nyt sitten, niin kuin sanoit, tilauskannat on laskenut ja markkina on varmasti laskenut, niin onko tässä kuitenkin semmoinen toimintaympäristö, missä teillä on edellytykset kasvaa orgaanisesti vai mitä odotuksia teillä on sen suhteen? Siis kaikkialla siellä, missä me pystymme, niin tulemme, niin kuin se on niin kuin meidän fokuksessa. Tämä tietysti edelleen tulemme ostamaan yrityksiä ja se on meidän strategia, se ei ole muuttunut millään tavalla, mutta me uskomme, että me nyt pystymme myös niin kuin kasvamaan enemmän orgaanisesti.
mietitään sitten noita kannattavuuden ajureita tähän vuoteen, ja tähän tietysti linkittyy osittain varmasti myös kilpailutilanne. On ollut arvioita siitä, että tavallaan se, että asuntorakentaminen on heikompaa, niin sieltä vapautuskapasiteettia, mikä näkyy sitten myös teidän markkinoilla. Oletteko te nähneet, että tämä näkyisi hinnoittelussa? Ja Kyllä se on näkynyt, eli sanotaan, että julkiset hankinnat, missä ei ole mitään niin kuin tämmöisiä laatuvaatimuksia, niin siellä on kyllä niin kuin hinnat sekä Suomessa että Ruotsissa pudonneet aika alas. Että selvästi on niin kuin, ja se tulee varmasti vielä jatkumaan, mutta jos vertaa niin kuin edellinen vuosi tähän, niin musta tuntuu, että se jotenkin ollaan menossa parempaan suuntaan, että tämmöinen fiilis mulla on tästä niin kuin 30 vuoden kokemuksesta. no niin, miten sitten jos viettii vielä laajemmassa kuvassa tämän vuoden kannattavuusajureita, toi hinnoittelu on tietenkin yksi tekijä, on palkkainflaatiota, muuta inflaatiota. Näetkö suuria ajureita teidän kannattavuudelle suuntaan tai toiseen? No me tehdään hyvin paljon niin kuin, näiden puitesopimuksien kautta. Meillä on yli 150 puitesopimusta ja siellä tietysti on mekanismit, millä nostetaan. Ja nyt mun mielestä kuitenkin ne palkankorotukset ovat olleet jollain tavalla nyt johtuen tästä tilanteesta niin kuin maltillisia, varsinkin liukumat. Että mä näkisin kyllä, että joskus tämä tilanne kyllä niin kuin taas muuttuu paremmaksi. Nyt on periaatteessa ollut 20 asti on ollut nämä ensin oli pandemia ja sitten tuli sota ja sitten tuli inflaatio ja sitten korot ja kaikki, että ehkä joskus tulisi tämmöinen vähän normaalimpi aika. Niin, toivotaan vakaampaa toimintaympäristöä. Jäädään seuraamaan, mitä tulemaan pitää. Kiitos haastattelusta. Kiitos.